No joo, pelkkuri maksavelka. No, meilläpä onkin tässä tuoretta hirvenvarra maksaa. Pistetään se puoliksi ja kylmään veteen. Siinä tapahtuu semmoinen meteorologinen inversio, että sitten sieltä saa ton kalvon pois. Lähtee ihan tuolla lailla nätisti. Kalvoa ei pitäisi mennä puhkomaan, ne yleensä päättyy isoihin itkuihin ne ennenaikaiset puhkomiset, mutta nui, kato kun tulee nätti, vähän verevä sisäelin, mutta semmoista se on. No se oli yötä jääkaapissa kattilassa, siellä oli syvä lautanen kuperpuoli ylöspäin, niin sieltä vähän pääsi valuu pois, mutta nyt tehdään sellainen, että pistetään etikkaa semmonen reilu luraus. Ja sitten me laitetaan vettä päälle. Tässä käy taas yhden sortin kemiaa, magiaa, alkemiaa, että siitä lähtee verta vähän pois. Pilkutaan sipulia, porkkanaa. Noin. Perunoita, ne pitää kuoria. 10 kappaletta, jotain sitä luokkaa. Vettä kattilaan, perunat peittyy, suolaa perään. Onko muuta kuin merisuolaa? Täysmaitoa. Pistetään mikroon, lämpiää. Plim. No niin. Pistetään voittaa. Ja suolaa. Onko muuta kuin merisuolaa? Mun mielestä ei oo. Ei päivää. No niin, sitten pärisyttimellä. Koneet on kivoja. Patkataan rakennetta. Pistetään sitä lämmitettyä maitoa vähän sinne. Hiljaa. No joo, päryttäminen on kiva. Jaksaako sitä nyt aina ootella? Pistetään kaikki. No niin. Sitten kun se on ollut tunnin verran tuolla etikkavesi liemessä, niin otetaan maksa sieltä pois. Huudellaan nyt sitä kuitenkin vähän niin ei ja etikan makua, mutta sieltä lähtee sitä punaista ja se on ihan eri värinenkin nytte. Joo, sitten se olisi semmonen 10-15 milliä. Otetaan 12,5 milliä. Noin. Ruvetaan viipaloimaan semmosia pihvejä. Tai no, viipaleita, siipaleita. Miksikä niitä nyt haluu sanoa? Mä sanon näitä maksapihveiksi. Tosiaan kun tää on ihan tuoretta, niin oi, se on miellyttävä suutuntuma tuossa. Noin. Sitten paistetaan vähän chipulia ja porkkanaa. Mitähän siellä olisi rasvana? No, voin kertoa. Kyllä se on voita. Otetaan tästä lisäkkeet talteen vähän tohon noin. Joo. Siitä se lähtee. No. Voita pannulle. Niinhän se sanoo. No. Mausteena SPG, Salt, Pepper, Garlic, on aika kätevä pistää kuitenkin, kun se on tuossa noin sotkettuna. En osaa sanoa määristä, siltä kun tuntuu. Jauhettua valkopippuria, sekin sopii. Kuka tykkää mistäkin, äidistä ja sillä lailla. No, pannu on kuumana. Ruvetaan laittaa sinne mä laitan tolleen. Maustepuoli alaspäin ensin niin se siitä paistuu ja ottaa vähän imee, mitä nyt tapahtuukaan, mutta kuitenkin näin se menee. No, maustetaan sitten tää toinenkin puoli, niin se siinä tirisee sitten ja kyllä ne kohta käännetään kuitenkin. Tässä on vähän sellainen homma, että näitä ei pitäisi niinku ylipaistaa, koska sit tulee semmoista vähän sitkeätä ja purkkaa ja jankkia, mutta kun sopivasti ja sitten kääntää, niin sit tulee aikaa suun mukaista. Tää on nimittäin ihan eri tavaraa kuin joku kaupan maksalaatikko tai muu maksa, mitä ehkä joskus koulussa tai muualla on tarjottu. Tää on tuoretta. Tää on hyvä. Joo, otetaan sieltä valmiit ja rasvat talteen. Niistä on maksettu ja talvi tulee, niin kuin on ollut puhe.
Joo, annoksethan on tämmöiset, mutta sitten meillä on kuitenkin se vatkattu perunamuutsi siihen joukkoon. Mennään katsoo. Mennään metsään katsoo, kun käki hukkuu siellä. Mennään uimaan. Mennään puroon uimaan, on vesi kylmää siellä. On käki kauan kukkunut. Talven jälkeen herää taas. Ja käki kauan nukkunut. Rintaan